Ja boy, Deatanison fani täällä taas. Tosiaan, tosi moni on kysellyt multa, että miksi sä et käy koulussa. Ja ylipäätänsä väke on niinku kiinnostanut toi mun Amis situation. Mä oon tosiaan siitä aiemminkin tehnyt videon, mutta nyt kun mä sain sieltä koulutas se on sen virallisen lapun, missä on niinku viralliset syyt, niin mä voin niinku oikeesti niinku tarkemmin selittää. Ja sit kans sille edellisellä osalla meni ihan vitu hyvin, joten mä yritän nyt maksimoida profitit tässä, että tota. Viime kerralla mulla ei ollut oikeesti mitään hajoa, miksi mut heitettiin pihalle. Mä menin vaan jostain, mistä mulla on huudettu siellä koulussa, mutta hei. Nyt meillä on viralliset syyt, tosiaan mä oon nyt kai 4 kuukautta istunut himassa täällä näin mitä pelaamassa, tekemässä videoita. Oikeastaan se on kyllä siinä, mä en ole varmaan 2 viikkoa käynyt ulkona. Lisäksi sieltä samasta koulusta on lentänyt 4 muuta mun kaveria, joista 2 on samalta luokalta lentänyt pihalle kuin minä. Joten siellä on semi-natsimeininki. Nyt lähdetään menee näitä syitä. Mulla oli 8 myöhästymistä. Mä tosiaan myöhästyin sen 8 kertaa. Mä sain sit 1 varoituksen. Ja 3 varoitusta on pihalle koulusta, mikä tarkoittaa, että jos sä oot 24 kertaa myöhässä koulusta, niin sut heitetään pihalle. Tosiaan, mä en oo ikinä ollut mikään aamuihminen, joten noin niinku myöhästymiset on aika perus. Mulla oli yläkoulussa 9 tyyliin 200 myöhästymistä koko vuoden aikana, että tota joo. Tosin suurin osa niistä oli vaan joku 10 minuuttia, mut silti. Sit seuraava syy on puhelimen käyttö tunnilla, joka on tyyli mä oon kattonut puhelimesta jonkun tekstiviestin tai jotain. No joo. Kynien heittäminen juoma-automaattiin, mikä oli semi-meemi, koska vieläkin mä en vittu heittänyt niitä kyniä siihen juoma-automaattiin. Mä en omista värikyniä, mitä mä voin heittää värikyniä juoma-automaattiin, mitä ei osallistunut jalkapalloon ja muutenkin joitain liikuntalajia, mihin mä en osallistunut. Tosin suurin osa niistä oli ihan vaan sen takia, että mulla ei ollut noita verkkareita mukana koulussa, kun oli liikuntaa ja sinne ei saa mennä farkuilla. Mä en saanut osallistua, mutta ne vaan kirjoitettiin, että mä en halunnut osallistua. Vaikka se on oikeesti vaan se, että mulla on ihan vittun paska muisti. Joo, mut siinä oli tosiaan noin syyt, että miksi mut heitettiin pihalle sieltä. Tai ainakin ne viralliset. Tosi moni opettaja ei tykännyt musta. Enkä kyllä siis ihmettele, mä oon semmi järsyttävä ihminen. Varsinkin silloin, kun mä olin vielä aika semmi helari, kun mä olin 15, kun mä menin sinne. Tässä on hieno ääniklippi musta, kun mä olin 15. Welcome back! Vittu, mulla on ikävä jusukokka. Noi oli hienoja videoita, ei voi mitään muuta sanoa. No mut anyways, mä menin ammattikouluun ihan vaan sillä ajatuksella, mitä monet on mulle kertonut Amiksesta. Eli no siellä nyt voi tehdä vähän mitä haluaa, kunhan tekee tehtävänsä oikein, eikä se ole niinku niin totinen paikka. Eipä ollu. Näin. Mut anyways, tässä nyt on jotkut sossut tai joku, mä en oikeesti tiedä niin kuin mikä taho se on, mutta ne on tuolla noin ollut silleen, että Jusu, sinun pitää mennä töihin. Ja ne on kauheasti nyt puskenut, että mä menen johonkin töihin, mutta niille ei ole mitään töitä niin kuin antaa, eikä mitään koulua mihin mennä. Joten se nyt on aika vittun vaikeeta mennä yhtään mihinkään, jos ei ole mitään mihin mennä. Täällä himassa on semmi tylsää, että kyllä mä varmaan menen sitten opiskelemaan heti kun mä pystyn. Se on vähän niinku se idea, Suomessa oikein pärjää ilman ammattia, ellei rupee sossupummiksi jollain 300 € kuukaudessa. Eli tän takia mä istun vaan himassa. Tän takia mun unirytmi on päin vittua. Nyt voitte lopettaa kysymisen. Ok.